Jep, meillä olisi nyt testissä tämmöstä. En ole aikaisemmin itse maistanut. Mikähän juoma tää on, mutta... No maistellaan tällaista ja tehdään tästä tuotetesti. Tällaista. Akussakin alkaa olemaan taas akkuaika tyhjä, ilmoittelee, että akku olisi loppumassa, mutta tehdään nyt tää tuoste tästä, kuinka akkua riittää. Joo, pienemmittä puhetta ruvetaan tällaista laittelemaan. Jep, maistellaan se. On tosi raikas maku. Oh. Ihan kuin olisi, maistuu ihan 7-upille. 7-uppia. Maistuisi ihan sille. Maistuisi taas vielä kerta. Kyllä se 7-upille maistuu. Tällöinen. Joo, tosi raikas maku on ja pirun hyvää. Tälle mä antaisin arvosanat. Mitähän tälle antais? Kyllä tulee 4/5 annetaan tälle. Joo, 4/5 tämmönen. Joo. Joo, tosi hyvää juomaa. Kannattaa ihmeessä maistaa. Joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.